kauas sitten sä toivuit erosta? Lola oli yhdessä elämänsä miehen kanssa. Nyt tilanne on just päinvastoin. Ai säkö mukaan oot mun elämäni mies? Jep. Nyt kun tässä ollaan, niin voisitko lähteä drinkeille tänään? Drinkeille? Niin. Voisin mä lähteä. Mä lupasit, että meidän ei tarvii enää. Menkää vaan leikki. Mä haluan loput laatikot. Tervetuloa kotiin. Kiitos. Sä näytät söpöltä. Tota nyt ei usko kukaan. Ei niin. Sen takia mä tarvinkin todistusaineistoa. Jos mä alan epäillä, että mun asunnossa pyörivä komea puolialaston mies onkin vaan mun mielikuvituksen tuotetta. On turha pelko. Mä oon aika todellista vai mitä? Tää? Tää kun mä en ole vielä täällä kertaakaan. Siis yrität sä houkutella mut pahoille teille? Kulta löytyy! Joo, just toi. Kiitos. Mulla oli tosi mukavaa. Niin mullakin. Mutta ensi kerralla olisi kiva, jos oltaisiin ihan vaan kahdestaan. Ai sä siis haluat nähdä uudestaan? Jos sä vaan lähet munkaan. Totta kai. Mä vaan haluan, että suhun sattuu. Mä tiedän. Ja siksi sä ootkin maailman paras sisko.